Tervetuloa mukaan! Tänään me sukelletaan yhteen tosi mielenkiintoiseen käsikirjoitukseen. Ja se käsittelee aihetta, joka on varmasti meille kaikille tuttu, uudelleen aloittamisen haastetta. Tämä ei ole kuitenkaan mikään ihan tavallinen tarina, vaan enemmänkin matka ihmismieleen, ja se yrittää paljastaa, mistä se todellinen aito alku oikein löytyy. Lähdetään katsomaan. Ja heti kättelyssä meidät heitetään suoraan päähenkilön pään sisään. Tämä yksi ainoa, melkein kuiskattu sana alku, se jotenkin asettaa heti sellaisen mietiskelevän fiiliksen. Se luo näyttämön sille sisäiselle kamppailulle, joka on just alkamaisillaan. Joo, ja tässä onkin tärkeää tajuta, että tämä ei ole mikään perinteinen tarina. Se on enemmänkin syvällinen metafora, siis vertauskuva sisäisestä matkasta. Ja mikä tässä on tosi nerokasta, on se, että koko tarina käyttää tavallaan karttanaan serbiankielistä sanaa alku, eli početak. Jokainen kirjain siinä sanassa on opas päähenkilön polulla. Eli tässä meidän symbolisessa draamassa on 3 ihan keskeistä hahmoa. Ensinnäkin A, joka on meidän päähenkilö, vähän eksyksissä, etsimässä uutta suuntaa. Sitten on E, joka toimii sellaisena viisaana mentorina, oikeastaan pelkkänä äänenä, joka ohjaa häntä. Ja sitten on Uts. Ja Uts, se edustaa sitä menneisyyden taakkaa ja sisäistä konfliktia, joka on varmasti tuttu meille kaikille. Okei, lähdetään liikkeelle, eli sinne meidän hahmon matkan alkuun. Ja näyttämönä toimii hänen niin sanottu tavallinen maailmansa, joka on oikeastaan tila, joka kuvastaa hänen luovaa ja henkilökohtaista tyhjyyttään. Kuvittelepa tämä tilanne. Pölyinen tyhjä huone. Ja siellä istuu mies nimeltä A, tyhjän paperin ääressä. Hän on siis ihan täysin pysähtyneessä tilassa. Ja se tyhjä paperi hänen edessään, se on todella voimakas symboli. Se kuvaa hänen kyvyttömyyttään päästä elämässä eteenpäin. No, mitä hän sitten tekee? Hän piirtää ympyrän ja sen sisään yhden ainoan kirjaimen, A. Ja tämä on tavallaan sellainen epätoivoinen, mutta samalla tosi loodinen yritys aloittaa ihan alusta. A. Aakosten ensimmäinen kirjain. Ihan kuin hän yrittäisi väkisin pakottaa uuden alun tulemaan ihan puhtaalla logiikalla. Mutta kuten niin usein käy, kun me yritetään aloittaa alusta, niin A:n ensimmäiset yritykset on tuomittu epäonnistumaan. Ja tämä tarinan vaihe näyttääkin tosi hyvin sen, miten usein me etsitään vastauksia ihan vääristä paikoista. Ja just silloin kuvaan astuu piinaava hahmo, Uuset, menneisyyden varjo. Uuset ei ole mikään oikea fyysinen henkilö, vaan se on A:n sisäisen myllerryksen ja menneisyyden taisteluiden ruumiillistuma. Se on sellainen sekasorron ja hämmennyksen kaoottinen ääni hänen päässään. Ja sitten, kuin tyhjästä, me kuullaan mentoriahmo E:n ääni. Se on näkymätön ja se lausuu tosi arvoituksellisen, mutta ihan ratkaisevan tärkeän neuvon. Jokainen alku on kirjaimessa lapsi, mutta ei siinä ensimmäisessä, jonka näet. Tämä on se ensimmäinen iso vihje siitä, että A:n lähestymistapa on ihan pielessä. Okei, nyt päästään tämän matkan ytimeen, tähän piilotettuun käännekohtaan. Tämä on se hetki, jolloin piilossa ollut vihje paljastaa sen todellisen polun kohti uutta alkua. Joten missä se todellinen alku sitten on piilossa sanan alku sisällä? Ja nyt mä kysynkin sulta, missä sä luulet, että se piilee? Tämä käsikirjoitus on siitä hieno, että se kutsuu meidät mukaan ratkomaan tätä arvoitusta yhdessä päähenkilön kanssa. Tässä se nyt on. Serbiankielinen sana alku, početak. Ja mentori E paljastaa, että se salaisuus ei olekaan siinä ensimmäisessä loogisimmassa kirjaimessa. Ei, se on jossain ihan muualla piilossa sanan sisällä. Vastaus löytyy numerosta 6. Aivan oikein, 6. E ohjaa A:n huomion sanan 6. kirjaimeen, ei ensimmäiseen, ja tämä on ihan täysin odottamaton käänne. Ja tässä se on, se 6. kirjain, T, symboloi tačka preokreta, eli käännekohtaa. Se on se ihan ratkaiseva hetki, se sisäinen muutos. Eli tajuatko, todellinen alku ei olekaan se aloituspiste, vaan se on se muutos itsessään. Ja tämän uuden oivalluksen myötä päähenkiön matka muuttaa täysin suuntaa. Se ulkoinen etsintä vaihtuu sisäiseksi matkaksi, oman keskipisteen löytämiseksi. Ja kirjoittaa T:n ja O:n, mutta sitten hän tajuaa jotain. Se keskipiste onkin Uusee. Hän ymmärtää, että löytääkseen sen todellisen keskuksensa, hänen on pakko kohdata se sisäinen konflikti, jota Uusee edustaa. Ei voi enää paeta. On käännyttävä kohti omaa varjoaan.
Ja tämä on musta tosi mielenkiintoinen, nimittäin se, miten Uusak muuttuu. Kun A vihdoin kohtaa sen, siitä kaoottisesta ja piinaavasta varjosta tuleekin osa häntä itseään. Siitä tulee tukeva heijastus. Se äänien sekamelska muuttuu selkeäksi ääneksi, joka sanookin kanssasi. Ja tämä on se tarinan kliimaksi. Hän hylkää sen paperin, ja kun hän avaa silmänsä, koko huone on muuttunut. Eli kun hän lopettaa sen ulkoisen etsinnän ja kääntyy sisäänpäin, hänen ulkoinen maailmansa alkaa konkreettisesti muuttua. Pöydälle ilmestyy vesilasi. Se on pieni juttu, mutta todella voimakas symboli sille, miten sisäinen muutos heijastuu ulkomaailmaan. No niin, vetetäänpä vähän yhteen. Katsotaan, mikä A:n matkan lopputulos oli ja tiivistetään se ydinviesti, mikä tällä käsikirjoituksella on meille kaikille. Eli polku uudistumiseen. Homman nimi on se, että uuden alun löytäminen ei ole mikään suoraviivainen prosessi. Kaikki lähtee tyhjyyden tunnistamisesta. Sitten on pakko hylätä ne väärät, loogiselta tuntuvat alut. Kolmanneksi on löydettävä se yllättävä käännekohta. Ja vasta kun menneisyys on kohdattu ja hyväksytty osaksi itseä, se todellinen alku voi löytyä. Ja sitten se viimeinen paljastus. Se todellinen alku olikin koko ajan se 7. kirjain E. Mutta juju on siinä, että se löytyy vasta sitten, kun sitä ei enää pakonomaisesti etsi. Se ikään kuin ilmestyy luonnostaan, kun se sisäinen työ on tehty ja siitä etsimisestä on päästetty irti. Eli tiivistettynä, mitä tästä kaikesta pitäisi jäädä käteen? No ensinnäkin todellinen alku on sisäinen prosessi, ei joku ulkoinen tapahtuma. Toiseksi se alkaa usein ihan odottamattomasta käännekohdasta, ei siitä loogisesta ensiaskeleesta. Kolmanneksi, menneisyyden kohtaaminen on ihan välttämätöntä, jos haluaa päästä eteenpäin. Ja ehkä tärkeimpänä, uudistuminen löytyy, kun siitä epätoivoisesta etsinnästä päästään irti. Ja mä jätän sut pohtimaan tätä viimeistä kysymystä. Tämä tarina ei loppujen lopuksi ole vain Aasta, eihän se on meistä kaikista. Joten kysymys kuuluukin, missä on sinun käännekohtasi? Kiitos kun olit mukana.